Ei oo perkele semmoista pölliä tullu vastaan, joka ei lopulta halkee. Miten on helpoa liikutella tommosia pölliä? Pitää olla kirves ja sitten pitää olla tukkisaksi. Mahtuu näin. No, pannaan tuohon kannan päälle. Yllättävän painavia. Seitsemänkymppiselle miehelle. Pörkele kun mä ohi heti. Pörkele kun mä ohi. Kyllä se on Sakarin torsittaa, kun seipällä soitetaan perkeleen. Tää on tyvi. Perkele, tää on tyvi pörkele. No, sitten kun peacemakeria vaan. Fiskarssi ja fiskarssi. Aina ne lopulta halkee. Ei oo perkele semmoista pölliä tullu vastaan, joka ei lopulta halkee. Noin. Tässä melkein lähettää jonkunlainen
viesti hallitukselle, että jokaiselle suomalaiselle valtiovallan toimesta niin pieni puu pino hommata ja sitten jokaiselle se oli sopiva kirves. Ja ei muuta kuin kansalaisvelvoitteena hakkaisivat sitten halkoja, joita nyt ei tietenkään sitten poltettaisi, koska ei sitä hiiltä tule taivaalle, mutta pilkotta suikseen. Joo. Joo, mä tämän lähtisi kalakukkoon syömään. Mä oon varmaan lämmittänyt mulle kalakukkoa. Varsinkin jos mä kehun kovasti, että mä tein hirveästi halkoja, niin se antaa mulle viipalle kalakukkoa. No niin, moi vaan.